Ja näin tervetuloa Lahteen kamppailujälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Tappara Jukka Rautakorpi, pisteestä käytiin tänään kyllä tulinen taistelu. Joo, kyllä ehdottomasti oli kova peli kyllä. Ja aloitettiin peli hyvin ja eka erään toinen kymppely taas heikko, erittäin heikko. Maali oli kyllä tosi alipelaamista siinä. Se oli heikko esitys siinä, mutta toka erä sitten, että alivoimien kautta oikeastaan saatiin semmoinen taistelu tuohon toka erään. Ja oikeastaan pari paikkaa vastusta oli toka erässä, mutta oltiin jo sille paremmin pelissä kiinni. Ja yritettiin vaan koko ajan nousua, että sitten mennä, että saataisiin kolmannessa peliä paremmin auki. Ja oltiin jollain tavalla kärsivällisiä siinä 2-1 maalissa tavallaan. Puolustettiin vähän aika viisaasti siinä tilanteessa, saatiin siitä vastahyökkäys. Mutta sen jälkeen tietysti oli tietysti kovaa taistelua. Että tiedettiin kyllä, että kaikki pitää tänään laittaa likoon, jos meidän pisteitä täällä saada. Että oli hyvä suoritusjoukkue, tarvittiin kyllä ehdottomasti tämmöinen peli tänään. Ja kuitenkin viikon tauon jälkeen pelata, niin se aina näkyy. Meillä näkyy aina selkeästi tämmöinen tauon jälkeinen vähän. Mutta hyvä nousijohtainen ja kova peli oli. Oli kyllä pienestä kiinni, Veskari oli hyvä. Ojamäen yksilösuoritus oli hieno tuohon. Kolmas maali oli hyvä suoritus. Pelikas napautti myös sen kolmannen maalin. Se hylättiin. Oliko heti selvää, että Puistolan Pasi sanoi ylhäältä, että tämä haastetaan? No joo, kyllä se vastustaja mailla oli siinä meidän patiassa. Että ei siinä ole mitään. Se oli ihan... Silloin pitää haastaa, kun sieltä nähdään, että näin se on. Kiitos. Sitten Ville Nieminen. Paljon oli tänään. Nemo hyvää. Pikkusen jää vielä puuttumaan. Kyllä, kaikki oli pelissä ja tosi tyytyväinen tuohon peli-ilmeeseen ja paljon kun luotiin maalipaikkoja. Ja sitten kolmannessa erässä lähdettiin hakemaan palkintoa kulman takaa, mutta nyt jäi vajaaksi. Vajaaksen se jäi sen takia, että maalien hinta, mitä meille tehtiin, se oli hyvinkin alhainen. Tai se oli tällä hetkellä se korkein hinta, mitä oltiin valmiina maksaa, ja mä otan siitä täyden vastuun. Niin herra koettelee, mutta ei hylkää. Juuri näin, ei muuta kuin tsemppiä huomiseen. Kiitos.